Tänään vietetään kansainvälistä naisten päivää. Ja tätä päivää ei kannata laittaa vastakkain kysymyksen kanssa, no miksei me sitten vietetä miesten päivää. Mä kerron sulle, minkä takia kansainvälistä naisten päivää on vietetty jo vuodesta 1975 alkaen. Maailmanlaajuisesti vuosittain yli 47 000 naista kuolee vaarallisen abortin seurauksena. Yli 980 miljoonalla, eli melkein miljardilla naisella ei ole edes oikeutta omaan pankkitiliin. 18 maassa mies vielä päättää siitä, saako nainen käydä edes töissä. Yli 50% maailmalla kaupungeista asuvista naisista on ilman puhdasta vettä, ilman WC-tiloja, ilman peseytymistiloja, ilman asiallista kotia tai elintilaa. Maailmanlaajuisesti palkkaero on vielä 22%. Nämä asiat voi tuntua vierailta suomalaisesta näkökulmasta, sillä onhan meillä tasa-arvo ja asiat hyvin. Se ei ihan niin ole. Suomessakin edelleen naisen palkka on noin 16% pienempi kuin miehen. Suomi on edelleenkin Euroopan toiseksi vaarallisin maa naiselle. Noin 50 000 suomalaista naista kokee vuosittain seksuaalista väkivaltaa. Eikä siitä niin kauan aikaa ole, kun meilläkin on eduskunnassa äänestetty aborttilaista. Mutta pistää oikein vihaksi ajatella, että kenelläkään miehellä edes on mielipidettä siitä, mitä nainen voi kehollaan tehdä. Yksikään tuntematon mies ei tule sanomaan, tai yleensäkään yksikään mies ei tule sanomaan minulle tai minun tyttärelle tai minun tyttären ystävättärille, mitä he saavat kehollaan tehdä. Niin pitkään, kun me äänestetään tällaisista asioista, kun naisen oikeudesta omaan kehoonsa, tai meidän palkka on pienempi kuin miehen, niin kauan tullaan viettämään naisten päivää. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö miehet olisi aivan ihania olentoja. Ei tietenkään. Mutta tänään me vietetään naisten päivää. Muun muassa noiden mun kertomien asioiden takia. Aivan ihanaa naisten päivää kaikille. Ollaan tänään todella ylpeitä naiseudestamme.